Moikka! Tässä on tää meidän podcasti tämän meidän raportin pohjalta. Meillä oli aiheena tämmönen, että millaisia velvoitteita ja sääntelyitä julkisuusperiaate ja salassapitovelvollisuus asettaa kunnalliseen rekrytointiin. Ja mä oon Susa Valtanen ja Johanna Sireen teki tätä mun kanssa. Niin, tässä on vähän johdantoa. Eli meidän raportti tosiaan tarkastelee julkisuusperiaatteen ja salassapitovelvollisuuden toteutumista kunnallisessa rekrytoinnissa. Julkisuusperiaate edellyttää viranomaisten toiminnan avoimuutta, mutta sitä rajoittaa salassapitovelvollisuus, joka suojaa tietyt tiedot julkisuudelta. Meidän raportin tavoitteena on selkeyttää julkisuusperiaatetta ja salassapitoon liittyviä lakeja kunnallisen rekrytoinnin näkökulmasta. Lisäksi tarkastellaan kunnallisia rekrytointimenettelyjä ja annetaan esimerkki case aiemman hallintotuomioistuimen ratkaisusta. Yes, eli tuossa on tuosta julkisuusperiaatteesta Suomessa. Ja oikeudellista perustaa sillä, että julkisuusperiaate siis takaa kansalaisille oikeuden saada tietoa viranomaisten toiminnasta, ja se kattaa valtioiden sekä kuntien toiminnan. Ja mistä lajista on niin keskeisimpinä, niin perustuslain 12 pykälä sanoo, että viranomaisten hallussa olevat asiakirjat ja muut tällaiset ovat julkisia, jollei niiden julkisuutta ole välttämättömien syiden vuoksi lailla erikseen rajoitettu. Sitten on laki viranomaisten toiminnan julkisuudesta, joka sanoo, että viranomaisten asiakirjat ovat julkisia, jollei tässä tai muussa laissa erikseen toisin säädetä. Ja sitten on vielä laki julkisen hallinnon tiedonhallinnasta, joka velvoittaa viranomaisia edistämään aktiivista tiedonsaantia. Ja sitten vielä julkisuusperiaatteen merkityksestä, niin sillä on 3 keskeistä tavoitetta. Ensimmäinen on oikeusturvan vahvistaminen, joka tarkoittaa sitä, että kansalaiset voi valvoa itseään koskevia päätöksiä. Sitten median valvontatehtävä, joka tarkoittaa sitä, että lehdistöllä on oikeus seurata ja arvioida viranomaisten toimintaa. Sekä viranhaltijoiden vastuullisuus, eli että niin kuin viranhaltijoiden täytyy toimia julkisesti, joka sitten edistää luottamusta hallitukseen ja päätöksenteon läpinäkyvyyttä. Sitten salassapitovelvollisuuden perusteet, eli määritelmästä ja merkityksestä. Salassapitovelvollisuuden tarkoituksena on suojata yksityisyyttä, yhteiskunnan turvallisuutta ja liikesalaisuuksia. Salassapito koostuu asiakirjasalaisuudesta, mikä tarkoittaa siis velvollisuutta säilyttää asiakirjaan sisältyvän tiedon salaisuus sivullisilta. Näitä on esimerkiksi terveydenhuollon potilastiedot. Sitten vaitiolovelvollisuudesta, eli viranomaiset eivät saa luovuttaa salassa pidettäviä tietoja. Ja sitten vielä hyväksikäyttökielto, eli salassa pidettäviä tietoja ei saa hyödyntää omaksi eduksi. Tässä on esimerkki, että kunnan viranhaltija työskentelee kaavoitusosastolla ja saa työssään tietää, että kunta aikoo kaavoittaa tietyn alueen asuinrakentamiseen. Tämä tieto ei ole vielä julkista, vaan se on salassa pidettävää. Sitten, mistä tulee tämä hyväksikäyttökiellon rikkominen, niin viranhaltija kertoo asiasta sukulaiselleen, joka ostaa kyseiseltä alueelta maa-alueen ennen kaavan julkistamista, koska tietää sen arvon nousevan merkittävästi. Niin tämä on hyvä esimerkki tosiaan tällaisesta hyväksikäyttökiellon rikkomisesta. Sitten salassapitovelvollisuuden lainsäädäntö ja säätely, eli on muun muassa laki viranomaisten toiminnan julkisuudesta, 6. luku 23. pykälä, eli se velvoittaa viranomaiset pitämään tietyt tiedot salassa. Sitten perustuslaissa 10. pykälä, yksityiselämän suoja on turvattu perustuslaissa. Sitten tietosuojalaki ja GDPR, ne säätelee henkilötietojen käsittelyä rekrytoinnissa. Sitten kansalaisten tiedonsaantioikeuden rajoitukset, eli tietojen julkisuutta voidaan rajoittaa esimerkiksi turvallisuussyistä, niin kuin poliisin tai puolustusvoimien tiedot on tällaisia turvallisuussyitä. Sitten yksityisyyden suojan turvaaminen, eli henkilötiedot ja terveystiedot esimerkiksi, ja rikostutkinnan vuoksi meneillään oleva tutkinto voi olla salassa pidettävää. Sitten tuosta rekrytoinnista ja virkasuhteesta kunnallisella tasolla, niin rekrytointi kunnallisella tasolla ohjaa tietyt säädökset. Ja keskeisiä lakeja on tuommoinen kuin laki kunnallisesta viranhaltijasta, kuntalaki, sitten yhdenvertaisuuslaki ja laki yksityisyyden suojasta työelämässä. Ja sitten vähän, että miten toi virkasuhde kunnallisessa hallinnossa, mitä se niin kuin meinaa, niin
virkasuhde versus ihan perustyösuhde, niin virkasuhteessa käytetään julkista valtaa. Ja virkasuhteessa oleminen vaatii aina se, että virka perustetaan ja sitten se viran perustaminen edellyttää hallinnollista päätöstä. Ja määräaikaisuus, jos on määräaikaisuutta, niin se on perusteltava laissa määritellyillä syillä. Julkisesta hakumenettelystä. Eli perusperiaatteita tässä on, että virat on täytettävä julkisesti, hakuaika vähintään 14 päivää ja viran täytön perusteet on dokumentoitava ja perusteltava. Sitten poikkeuksia julkisesta hakumenettelystä voi olla sisäinen täyttö, eli vakituisen työntekijän siirto. Ja määräaikaiset ja sijaisuudet ei edellytä avointa hakua. Ja sitten taloudellisista tai tuotannollisista syistä irtisanotut voidaan nimittää suoraan toiseen virkaan. Sitten erityistapauksia on kunnanjohtaja tai valtuuston päätöksellä voidaan nimetä henkilö ilman hakua. Sitten salassapito kunnallisessa rekrytoinnissa, niin julkisuusperiaate siinä rekrytoinnissa meinaa sitä, että viranomaisen hallussa olevat hakemusasiakirjat on pääsääntöisesti julkisia, että sitten on noin salassapitovelvollisuuden alaiset tiedot, kuten esimerkiksi vaikka henkilötiedot ja terveystiedot, jotka ei ole niin kuin julkisia. Ja meillä oli tuossa tommoinen yksi keissi hallinto-oikeudesta, Helsingin hallinto-oikeudesta, jossa toimittaja pyysi Kelaa luovuttamaan pääjohtajan virkaa hakeneiden nimet, semmoisen nimilistan, niin Kela ei sitä suostunut toimittamaan, koska Kelan mielestä se nimilista ei ollut vielä julkinen, koska ne hakemukset avattiin vasta hakuajan päätyttyä ja että sitten vasta kun ne on niillä valtuutetuilla, niin että se olisi sitten vasta julkinen, mutta hallinto-oikeus päätti, että hakemukset on julkisiksi tulleessa jo silloin, kun ne saapuu Kelaan, että se niin kuin on myös sellaisia asiakirjoja, jotka on julkisia vasta tietyn pisteen jälkeen, mutta noita ei voitu siihen laskea, että ei ole väliä, vaikka se nimilista ei ollut täydellinen, tai että ne tiedot ei ollut vielä sen ihmisen avaamia, joille ne oli tarkoitettu, vaan ne oli julkisia ihan siitä asti, kun ne oli toimitettu niin kuin, virkamiehille. Sitten me kerättiin vähän johtopäätöksiä, eli julkisuusperiaate edistää hallinnon läpinäkyvyyttä ja kansalaisten oikeusturvaa. Sitten taas salassapitovelvollisuus rajoittaa tiettyjen henkilötietojen ja luottamuksellisten tietojen julkisuutta. Sitten tässä tämä kunnallisen rekrytoinnin julkisuusperiaate on vahva, mutta sitä koskee laissa säädetyt poikkeukset. Sitten oikeuskäytäntö osoittaa, että viranomaisten on noudatettava tarkasti julkisuuslakia hakuprosesseissa. Jees, eli tässä oli tämä meidän podcasti nyt tämän meidän raportin pohjalta. Kiitos!